Välillä mä saan tämmösiä kommentteja, jossa ihmiset kertoo, että heitä kiusataan. Ja nää koskettaa itteä jotenkin tosi paljon, koska mua kiusattiin kouluaikoina ihan tosi paljon. Ja nyt, kun mä oon vähän vanhempi, niin mä haluan edes jollain tavalla, edes vähän auttaa teitä, joita kiusataan nyt. Mun oma kiusaaminen päättyi siihen, kun mä kerroin mun vanhemmille ja he kertoi opettajille. Ja mä tiedän, että voi olla tosi pelottavaa kertoa jollekin, jos sua kiusataan, mutta mä oikeesti suosittelen siihen. Aikuiset osaa oikeesti auttaa ja ratkaista sen tilanteen. Ja nykyisin mä haluan ajatella, että kiusaamisen jälkeen mä oon vaan vahvempi ihminen ja mä osaan ajatella maailmaa vähän laajemmin. Ja sulle mä haluan sanoa, että jos sua kiusataan nyt, niin kyllä kaikki kääntyy oikeasti vielä parhain päin. Mä lupaan sen.